Justiin laitoin tätä videoa tulemaan ja sanoin videolla, ettei oo nälkä. Ja nyt laitoin kahvia, mutta sit mä kattelin videoita tossa tubessa, niin tulikin nälkä. Sit mä katsoin, että mitäs mulla on pakkasessa. Ja mulla oli pakkasessa tällaista herkkua, en tiedä. Saatte päätä arvailla mitä tää on ja nyt laitetaan se mikroon sitten ihan jäisenä. Vorssia voit laittaa vaikka ton verran vorssia. Ja se sieltä sitten sulaa aikanaan. Tällästä. Joo. Mitäs tälle illalle? Ei muuta kahvia, naamaria kahvia on kohta joutu sen verran, että kyllä kahvia on juotu. Ja tämmöstä. Ei tässä sen kummempaa tälle illalle. Kahvia, sitten pieni syönti. Ja mitäs sitten kun kello on tarpeeksi. Kello on vasta kohta puoli kolme. Vaikka kuuden seitsemän aikaan laitetaan pyykit tulemaan. Näin. Täytyy ne yrittää nyt muistaa ne pyykit tuleen, että ei taas mene yksi pesupäivä hukkaan pyykeistä. Ja huomista odotan innolla. Huomista odotan keskiviikkoa innolla. TV2, 21.00 TV2. Muista katsoa. TV2, 21.00 alkaen. TV2, muista katsoa. Joo, mä kohta pikkusen safkaan ja tässä ei muuta ollut muuta kuin tuli kahvinälkä ja eikö tuli kahvihimo ja rupes kahvihammasta kolottaan ja tuli nälkä. Näihin kuvia tunnelmiin täältä tähän.